Moikka moi! Moi moi! Tai hello, hello! How do you do? Joo, meillä on nyt tässä Briteistä saatuja lottokuponkeja ja arpoja ja tämmöinen nopea katsaus niihin tämmöisenä ekstrana. Tämä oli se semmoinen yllätys, millä tämän, mitä me vähän tuossa noin aiemmin jo arpavideolla kuumoteltiin. Eli katsotaan näitä lottoja läpi, että millaisia kuponkeja siellä on ja millaisia pelejä siellä pelataan. Siellähän on siis tuon paikallisen veikkauksen, joka on siis tämä National Lottery. Irlannissa on myös saman niminen, mutta niillä on eri logo. Näillä on tämä tämmöinen sormet ristiin hymynaama logo Briteissä, niin sen lisäksi on sitten niitä kaiken maailman vedonlyöntitoimistoja ja pelisaleja ja muita, että siellä on vähän semmoinen niin kuin monipuolisempi tarjonta, voisi sanoa. Mutta nämä veikkauspelit on niin kuin heillä, nämä perinteiset lotot ja muut. Ja tässä on tosiaan nyt sitten heidän lottonsa. Ja tässä lottokupongissa sanottiin, että siinä oli tosiaan, että keskiviikkoisin ja lauantaisin on arvonta, montako viikkoa haluaa, ja 6 numeroa 59. Ei lisää numeroita. Ja tuossa pystyi ruksaamaan sitten, jos halusi koneen arpovan sen rivin. Ja jos tuli sitten jotain kämmyä, niin siinä oli myös tuommoinen void-ruutu, jolla sen voi mitätöidä, että se ei tule mukaan arvontaan. Ja täällä oli sitten kaiken näköistä voitonjakoa. Myöi jo 2 puntaa per rivi. Joo. Tässä on jackpot-estimeet. Tässä ei nyt sanota, että kuinka paljon se loton maksimisumma on. Sen olisi voinut kyllä Googlella katsoa, mutta se on varmaan samanlainen lailla kuin meilläkin, että se kasvaa ja kyllä viikoittain. Sitten täällä oli start here, tiistaisiin ja perjantaisiin, ja voi tällä kupongilla pelata jopa 4 viikkoa, ja kestona, ja täällä oli tiistaisin, perjantaisin arvonta ja 5 numeroa 50 ja 2 lucky start numeroa, eli tämähän oli sitten tämä Euro Millions, missä on sitten satoja miljoonia, muistaakseni päävoitto. Joo. Olikohan jopa joku 250 miljoonaa, muistankohan väärin. Kommentoin, jos muistan väärin, mikä se päävoitto on. Ja tosiaan tämähän oli se Englannissa, Ranskassa, taitaa olla Espanjassakin. Niissä maissa nyt ainakin on, muistelisin, että on tämä Euro Miljoona. Portugalissakin ollut. Joo, Portugalissakin. Eli tämä on siis Eurojackpotin kilpailija tavallaan. Semmoinen toinen iso eurooppalainen lotto. Noin 2,5 puntaa per rivi. Joo. Katsotaan, mitä tuossa sanotaan voitonjaosta. No siellä ei ole mitään. Ne on kaikki on siis, menee samanlaisesti kuin Eurojackpotissakin. Yes. Sitten oli Euro Millions Hot Picks. Eli onko tämä nyt sitten jonkunlainen jokeri, jota pelataan siinä niin kuin sivussa tai ohessa. Ja tässä oli 1, 2, 3, 4, 5 numeroa 50. Ei. Eiköhän? Vaan valitse peli. Vaan valitse peli. Ja sitten valitse numerot 1-9-50. Noni. Ja 1,5 puntaa maksaa. Joo. Täällä oli sitten jotain voitonjakoa. Siinä oli 1 000 000 päävoittona. Jos mä et oikein tulkitsen. Niin. Siellä voi 1 numeron valita tai sitten jos ottaa sen pick 5, niin sitten voi valita 5 numeroa. Mä luulen, että tämä on vähän niin kuin semmoinen ekstra onnen numero juttu. Tämä peli. Sitten oli tämmöinen hassumman näköinen. Tämä oli Thunderball. Ja vähän semmoinen fiilis, että tämä on vähän niin kuin se heidän jokeri. Muistelen, mä taas sanoin, mun mielestä enemmän kuin meidän keno. Okei, no se voi olla. Mutta mä oon siis nähnyt sen arvonnan ja muistelen, että se on semmoinen, että siinä lasi tai muovikuplassa ne pallot pyörii ihan sikalujaa, että se on sen tyyppinen se arvonta. Ja se on nyt sitten tiistaisin, keskiviikkoisin, perjantaisin ja lauantaisin, ja 5 numeroa 39 ja 1 tuommoinen Thunderball-numero. Tai sitten anna koneen valita. Ja 1 punnan maksaa se. Mutta joo, mun mielestä eniten muistuttaa niinku kenoa, joskin vähemmillä numeroilla. Ja joo. Tämmöinen kenolotto. Päävoitto 0,5 miltsiä siinä. Ja sitten oli tämmöinen meidän mielestä mielenkiintoinen. Maanantaisin ja torstaisin, niin tämä oli tällainen Set for Life. Ja 10 tonnia kuukausittain 30 vuoden ajan. Kelpais. Kelpais.
Mutta tässä ei nyt päästä ihan silleen, niin kuin, miten mä sanoisin, Monaco ei vielä kutsu, että ei päästä törsäämään kaikkea, että jos haluaa säästää, niin kuin, säästää pitää. Säästää ensin ja käy vähän aikaa töissä ja sitten löffäilee loppuelämänsä. Tämä on semmoinen löffäilyeläke loppuelämäksi, jos olet sopivan ikäinen. Niin. Ja et kuluta ihan kaikkea heti. Mm. Mutta tuleehan se tietysti tällä National Lotterille halvemmaksi maksella tätä tällä hiljalleen kuin koko pottia kerralla. Mm. Tuosta olisi voinut kyllä laskea, että paljonko toi yhteensä sitten tekee. Mm. Että 30 kertaa 12 kertaa 10 tonne. Siitä se äkkiä laskee. Mutta mutta aika paljon niillä sitten on rahaa, jos ajattelet, että, niin kun, että on kaksi kertaa viikossa se arvonta, jossa on mahkut, että se joka viikko tulee se. Kyllä. Joskin ei se varmaan sitten tuu. Ja onhan täällä tämmöinen sabattivuosikin, että saat sitten yhden vuoden ajan 10 tonnin kuukauteen tämmöisenä niin kuin lohdutuspalkintona, jos et saa sitä lifeballia osumaan, pelkkä 5 oikein. Mm-hmm. Tämä näytti ihan hauskalta. Tämmöinen arvonta voisi olla meilläkin. Mm. Sitten oli niitä arpoja. Joo. Niin on vinopino. Tässä on paikallinen koiravarpa siinä roverilla voittaa. Se oli 2,80 € päävoitto. Mm-hmm. Sitten sielläkin oli näitä jouluarpoja. Nyt me spoilataan tai tiisataan, että mitä on tulossa. Mm-hmm. Ja sitten oli paikallinen flaksi, eli bingo. Joo. Sitten oli tämä, se oli sinusta hauskan näköinen arpa. Tämä oli Jungle Jackpot. Siinä on monta peliä. Hassut systeemit. Tämä oli tämmöinen ihan selvä breikki, loma-arpa. Siellä on flip-floppia ja niin kuin rantatuolia ja palmua kuule. Ristinolla ja pingon. Itse asiassa tämä on niin, itse asiassa pingo. Ei kun ristinolla. Joo. Niiden sekoitus. Ihan meidän näköinen. Sitten oli tämmöinen Dice Towers. Joo. Kovasti on noppaa no, siellä. No tämä on nyt vähän minun numerot, sinun numerot. Pikkasen joo. Tämä on vähän kuin kullapada. Mm. Toisinpäin vaan. Joo. Virolainen eestiloton kullapada. Sitten on jouluisampaa. Merry Millionaire. Joo. Siinä on miljoonan voitto. Kelpaa. Tästähän menee sitten varmaan hauskasti joku verotus tämmöisen on voittaa, kun ei ole enää EU-maa. Ja tämä on nyt sinun numerot, minun numerot, vaikka sanoit, että ei ole, mutta tämä on. Se on. Oho, mitäs tämä näyttää? 24 numeroa. Olisiko joulukalenterin paikka? Joo, tämä voisi mennä semmoisena. Kyllä. 12 Days of Christmas. Joo. Ja sitten oli tämmöinen kovin iso. Tässä oli, missä oli vähän kaikkea. Kaikkea sekaisin. Joo, siellä on no. Onnensanat. Onnensanat, se on suomi. Flaksia. Ja sitten oli tämä. Ja miljoonan voitto siinäkin. Jep. Jos tuosta katsoo, niin nämä on tämän näköisen sitten toiselta puolelta, eli tuossa on niinku kerrottu lyhyesti, että voittoja, mitä voit voittaa. Mut ei, no tuolla on sitten 1/3. Joo. Eli tässä on vaan kerrottu niinku se voittomahdollisuuden määrä, mutta ei ole niinku sitä, että kuinka paljon mitäkin on. Kyllä. Ja vain kuponkia vastaan, ja sitten tämä näissä brittiarvoissa on sitten tämä, että niihin täytyy laittaa tämä osoitenimi ja sillä se on sitten just sinun. Vaikka katoaisi tai joku veisi sen tai muuta, niin se on sitten sinun. Joo, ja hyvän tekeväisyyteen menee sielläkin. Kyllä. Ja sitten tämä oli Dream Big, Play Small. Että peliongelmaisille on sielläkin. Maltti on valttia. 18 on ikäraja näissäkin. Sen näköisiä oli sitten nämä. Ja näitähän nyt sitten tulee. Tuosta voi vähän päätellä, että kun tässä oli näitä jouluisempiakin mukana, että tuleekohan niitä nyt sitten joulukuussa, mahtaako tulla. Että semmoista. Ja kommentoi, jos nyt jos tulee jotain mieleen näistä. Mm. Yes. Ja tuu mukaan keskiviikkona jännittelemään. No niin, goodbye. Goodbye.